Kiitos seurasta. Kiitos avustajaseurasta ja muut lehdet tuleekin jo. Muistaakseni kun viimeksi kuvattiin tätä samaa leffaa, niin se, että tämmöset tilanteessa nyt tunkee juomarepulle, et kuu mun enää. Missä se letku on? Ai niin, voiks jotenkin, et laitetaan tää tähän, hankaa. Tää on tässä. Valmiina ja suodaan. Sori. Tähän uimakilpailu. Me kerrotaan reaaliaikainen tulostieto sille. Totta kai. Niin. Ilman muuta. Ha? Joo joo. Kaikkea hyvää. Tsemppii teillekin. Moi. Hauskaa päivää. Moi. Tiedätkö mikä tulee nyt? No, kieru. Peeru. Tiedätkö mitä? Sun velipojalla on vähän tullut kieruja. On. Ja kuulemma ne ei vielä edes haise. Ei vielä haise? Joo, mutta kyllä ne haisee. Haa! Oli lämmin.
vuonna pitäis katsoa kans lähtee tänne. Niin. Niin ei. No miksi? Niin mä oon yrittänyt sitä nyt puhua niinku vähän ympäri. Se rupes vähän jo sanoa, että no katsotaan. Mut tuli vaan kuskin kaavia kans sitten. Se pitää, katsoa sitä. Käydään myöhemmin. Niin sitä ei vielä ensi viikolla käyty. Nyt on huono. Tässä se on. Tässä se on. Ei, tää meni paremmin kuin hyvin jätkät teissä. Kiitos seurasta. Kiitos avustajaseurasta ja muut lehdet tuleekin jo. Kyllä se ei ollut suostu jo ensi. Kerro nyt vaan. Hei, kamerakin suostu ensi vuoden taitsihommaan ja suostu. En suostu. Sanoin, että meillä on neuvottelut kesken. Lämpeskö hyvin tossa? Juu. Ootsä hereillä? Huh. Häh? Otetaanko pikku painit? Mietit pitkin mukaan. Ootsä? Haskat lasit! Kodaa! Olisiko pähkinää? Vähän tuoloin. Ei sitten. Keksi. Kyllä. Tuliko? Come on! Nyt aletaan vetää! Yes. Pitäisikö äijänkin ottaa keksi sen kunnian? Aika kova veto. Taas kive. Taas kive. Pohjakivi. Mitä? Seitsemähönön pohja. Kovaa. Vielä yhden. Vittu, yritin kyllä sit ihan kaikkeen. Ja vielä yhden. Eiks niin? Haluatko jotain peililinssejä ja puhtaita? Haluu! Peililinssit ilman muuta lavankoon päästä. Me tuodaan ne sulle sinne. Siellä on taas se joku regrouping. Tänne vain! Ja tulee sitten seuraava. Tämä täytyy ehkä vielä treenata. Valitetaan jätkijöitä ja raikulla tapoihin.